aikaan jo. Mutta downforce-ominaisuudet kyllä, mutta kyllä tässä tulee myös kuskierrot aika paljon, että ne kuljettajat, jotka kokee tämän olosuhteen omakseen, niin pystyy tekemään yllättävän suuria eroja. Et nyt Nikolla on vaikeus olla ykkösautona siellä ja laskee heti pitkäksi, eli tämä on just se juttu, ja Nikon kierros on siinä. Ja sitten siellä on myöskin Magnussen. Kyllä, Kevin Magnussen kaiteessa, ja osuma on ollut kova. Ja tulee punainen lippu, ja sen jälkeen tämä osio on uudestaan. Niin, osio on tässä, ja kaikki joutuu lähteen saderenkaalla. Sekuntia vaille 10 minuuttia jää kelloon. Kevin Magnussenin aikaa jo päättyy kaiteeseen. Punainen lippu liehuu Hungaron ringillä. Kolmas aika jo alkaa varsin dramaattisesti sateen alkaessa. Nico Rosbergille tämä saattoi olla onni, koska hänen ensimmäinen kierroksensa meni jo ensimmäisessä mutkassa pieleen. Ja sade näyttäisi tällä hetkellä ainakin hieman yltyvän. Näin päästään sitten ihan tasaisista lähtökohdista uusiin yritykseen kaikkien muiden paitsi Kevin Magnussenin osalta. Magnussen löi vaan varmaan pyörät lukkoon ja auto valu tonne leveeksi, ei saanut pysähtyä riittävän ajoista. Nikolla oli vastaava tilanne, pyörät meni lukkoon, mutta Niko vapautti, sai pyörät vielä pyöriin ja pysyi linjalla. Et tässä tulee kaksi kaveria peräkkäin, Niko ja Kevin siellä perässä, niin Niko lyö ensin tuosta jarrut lukkoon, on menossa suoraan, mutta saa pidettyä ja Magnussen ei kyllä saa. Lähtee kääntymään vasta nurmikon puolella tuo auto ja se on silloin kyllä menoa. Siinä on myöskin Jenson Button hyvin lähellä päätyä samanlaiseen tilanteeseen. And Kevin, are you okay? Are you okay? Yeah, I'm good. Radiossa saadaan vahvistus sille, että kuitenkin tämän niitin seurauksena Kevin Magnussen itse on kunnossa. Joo, yllättävän ajoissa irrotti kädet ratista ja myös sen jälkeen, kun tietysti vauhtia on paljon. Tuossa kun pyörät menee lukkoon, niin Kevin ei yrittänyt missään kohtaa viedä autoa tonne oikealle päin ja tavallaan luoda lisää metrejä, vaan siinä kohtaa kun pyörät oli lukos, niin sitten muututtiin lähestulkoon matkustajaksi ja toivottiin vaan, mutta vettä tuli kyllä aika paljon yllättävän nopeasti tuossa pääsuoran päässä. Se vaikuttaa pitoon ehkä enemmän kuin Nico Rosbergkään osasi odottaa. Hän pystyy vielä auton ottamaan tuosta kiinni, jatkaa matkaansa varikolle ja punaisen lipun ajaksi.